Toimitusjohtajan haushan on siitä kiinnostavia, että yleensä on aina pitkä lista, niin kuin meilläkin on pitkä lista sellaisista asioista, mitä me ajatellaan ja edellytetään, että sillä ihmisellä on. Ja meidän lista on tosi kattava, koska me halutaan erinomainen toimari. Lopulta kuitenkaan itse asiassa se toimarius ei ratkea sillä, että täyttää kaikki ne listan kohdat, vaan se on jonkin tyyppinen asennekysymys. Se on sellainen asia, että ymmärtää, että tässä maailmassa asiat tapahtuu vuorovaikutuksessa. Meidän toimarin paikka ei ole mikään yksinvaltiaan paikka, vaan täällä toimarin paikka on se, että ymmärtää, että asiat tapahtuu vuorovaikutuksessa niin sisäisesti meidän jengin kanssa kuin sitten ulkoisesti maailman kanssa ja meidän asiakkaiden kanssa. Eli me haetaan sellaista toimitusjohtajaa, joka uskaltaa altistaa itsensä sille uteliaiselle alueelle, missä uskaltaa niin kuin tavallaan itsekin olla, ei se, joka tietää aina kaiken, vaan se, joka pystyy etsimään tässä muutoksen maailmassa niitä vastauksia yhdessä muiden kanssa. Kyllä mä odotan sitä, että uudella toimitusjohtajalla olisi niin kuin riittävät toimitusjohtajataidot liiketoiminnasta, semmoiset niin kuin yleislääkäritaidot, että ei tarvitse olla kaikkien alojen kirurgiaa ja spesialisti, mutta niin kuin riittävä ymmärrys niin kuin liiketoiminnan pelisäännöistä ja yleisistä toimitusjohtajataidoista. Ajattelisin, että uudelta toimitusjohtajalta vaaditaan paitsi niin kuin jotenkin semmoista niin kuin näkemystä siitä, mitä toimintaympäristössä tapahtuu, kyky nähdä jotain mahdollisuuksia siinä, ilman muuta niin kuin ymmärrystä asiantuntijaorganisaatioiden johtamisesta. Sitten ajattelen myöskin, että niinku kykyä heittäytyä ja olla utelias ja olla avarakatseinen, katsoa maailmaa jotenkin sellaisesta niinku ennakkoluulottomasta näkökulmasta ja sitten jotenkin rakentaa tästä joku kiinnostava kombinaatio. Sitten mennään yksitellen näitä, niinku, millaista toimitusjohtajaa haetaan. Ensiksi ainakin voi sanoa, että Ellun Kanojen toimitusjohtajan pitää olla tosi hyvä ihmisjohtaja. Meillä on täällä ennakkoluulottomasti ajattelevia asiantuntijoita, joilla on paljon omia mielipiteitä siitä, minne maailma on menossa ja mitä pitäisi tehdä. Odotan omasta puolestani hyviä ihmissuhdetaitoja, esihenkilötaitoja. Pitää pystyä paitsi kuuntelemaan ja olemaan vuorovaikutuksessa tämän jengin kanssa, niin myös ohjaamaan tätä organisaationa oikeaan suuntaan. Kyllähän tämä asiantuntijabisneksen johtaminen on niin kuin asiantuntijoiden johtamista. Että kun niin kuin johtaa huippuluokan ajattelijoita, niin kyllä se siis on niin kuin vaativaa työtä. Mä toivoisin, että se Ellun Kanojen seuraava toimitusjohtaja näkee niin kuin ison arvon sillä, että mitä on projektiliiketoiminta ja mitä on niin kuin asiantuntijatyöjohtaminen ja niiden jotenkin niin kuin kyvykkyyksien osaaminen ja kasvattaminen on mun mielestä keskeinen osa sitä kokonaisuutta kaiken kaikkiaan. Meillä on myös omanlainen kulttuuri ja toimitusjohtajan pitää pystyä johtamaan tämän kulttuurin avulla ja tämän kulttuurin kautta. Pitäen sen meissä, mikä meissä on erikoislaatuista ja erityistä. Meillä ei ole niinku semmoista turhaa paskan tärkeyttä täällä ja mä oon jotenkin itse ajatellut, että se on tosi hyvä asia. Mä toivon, että meidän ihmiset kokee tämän sillä tavalla niinku turvalliseksi paikaksi tehdä töitä ja turvalliseksi paikaksi jotenkin niinku tuoda sitä omaa ajattelua ja näkemystä esille. Ja samaan aikaan niinku kunnioitetaan sitä toista, sen toisen ajattelua, vaikka se välttämättä ei ole samanlaista kuin se oma. Pyritään aina siihen asiakkaan etyyn, pyritään aina niinku tekemään parhaamme. Ja me on paljon puhuttu taisteluparin periaatteesta, joka koskee paitsi meidän asiakkuuksia, niin koskee myöskin sit toisia kanoja. Eli me ollaan täällä toinen toisiamme varten ja meidän asiakkaita varten ja pyritään niinku tekemään meidän työkavereista tähtiä. Ja ne on sellaisia asioita, jotka leimaa meidän kulttuuria. Sitten toinen asia on ehkä se semmoinen niin kuin vapaus olla myös luova. Eli tavallaan on tosi tärkeää tulla havaituksi ja huomatuksi juuri sellaisena ihmisenä kuin on, ihan kokonaisena ihmisenä, eikä vaan jonain kuorena, joka tulee työrooliin. Ja se vaatii kyllä toimitusjohtajalta itse asiassa myös itseltä alttiiksi asettumista, eli semmoista oman haavoittuvaisuuden osoittamista. Mä luulen, että me ei haeta semmoista täydellistä toimaria tai sellaista, joka leikkii täydellistä, vaan me haetaan sellaista toimaria, joka ymmärtää, että millä tavalla ihmisten kanssa oikeasti ollaan, eikä vaan sitä, että millä tavalla ihmisiä johdetaan jonkun oppaan ohjeiden mukaan. No, Ellun Kanojen toimarin pitää olla näkemyksellinen strateginen ajattelija. Mä odotan näkemyksellisyyttä Suomen näkemyksellisimmän organisaation johtamiseen. Ei välttämättä tarvitse, emmekä hae viestinnän asiantuntijaa. Meillä on sellaisia ihmisiä täällä paljon, mutta pitää pystyä ymmärtämään, että mihin tämä yhteiskunta on menossa, minkälaisia muutosvoimia ja muutosajureita tässä yhteiskunnassa on, jotka vaikuttaa myös organisaatioihin ja yrityksiin. Eli pitää pystyä näkemään vähän pidemmälle kuin tämä päivä ja ensi viikko.
viikko. Kyllähän niin kuin konsultointibisnes on kasvava liiketoiminta ja kasvava toimiala ylipäätään maailmassa, ja se tuo tähän paljon mahdollisuuksia. Samaan aikaan musta on selvää se, että semmoiset perinteiset jotenkin semmoiset siilot tai rakenteet, jotka konsultointibisneksessä on, jos puhutaan vaikka viestintätoimistosta tai puhutaan vaikkapa mediatoimistosta ja muuta, niin ne on ollut jo pitkän aikaa semmoisessa niin kuin liikehdinnässä, että siellä rakennetaan niin kuin uusia tapoja tehdä uusia kiinnostavia kombinaatioita. Ja kyllä mä ajattelen niin, että nyt sitten tietysti kun nämä isot kielimallit, ChatGPT ja muut on tullut siis markkinoille ja ihmisten käytettäväksi maailmalle, niin kyllä se, että koneet kommunikoi ja koneet puhuu ihmisten kieltä, niin kyllä se tarkoittaa viestintätoimistoillekin jotakin. Ja siksi mä ajattelen, että nämä on semmoisia asioita, jotka on sen uuden toimarin työpöydällä ehdottomasti myös sitten kun hän aloittaa. Pitää pystyä myös ilmaisemaan niitä ajatuksia. Eli kyllä me odotetaan, että meidän toimitusjohtaja tavalla tai toisella pystyy myös olemaan tämän toimialan majakka. Uskaltaa sanoa ääneen sellaisia asioita, mitä pitää kuulla niin yritysten kuin meidän ihmistenkin niin ulkoisesti kuin sisäisestikin. Eli pitää olla tosi hyvät vuorovaikutustaidot. No, multa kysyttiin ehkä Ellun Kanojen historian takia, että pitääkö Ellun Kanojen toimitusjohtajan tulla politiikasta. Ja vastaus on, että ei. Jos mä oon ihan rehellinen, niin vastaisin, että mieluummin ei. Ei siksi, etteikö meillä olisi ollut hyviä toimareita tähän asti, joiden tausta on poliittinen, mutta ehkä kuitenkin etsitään semmoista vähän laajempaa ajattelutapaa tästä yhteiskunnallisesta muutoksesta kuin mitä ehkä politiikka sinällään tuo. Ja siihen tulee tietysti muitakin semmoisia rasitteita helposti. Mutta kyllä niin on, että tässä ajassa niin isoimmat ja vahvimmat muutosajurit tulee kuitenkin tästä yhteiskunnallisesta kontekstista. Ja se vaikuttaa niihin meidän asiakasyrityksiin, niin meihin myös itseemme. Eli siihen, että minkä tyyppistä muutosta tarvitaan ja minne pitää mennä ja kuinka tätä maailmaa pitää tehdä paremmaksi. Ja niiden ymmärtäminen taas on sitten ihan oleellisen tärkeää. Mitä sitten Ellun Kanojen tulevaisuus tuokaan, niin se mahdollisuus onnistua siinä on ainutkertainen. Jäämme mielenkiinnolla odottamaan. Me luulen, että me ollaan hallituksena uuden toimitusjohtajan ja myös tämän porukan tukena sparraamassa siitä parasta mahdollista tulemaa. Mä toivon, että se uusi toimari on semmoinen, että paitsi että se rakastaa siis asiakkaita, niin mä toivon, että se niin kuin rakastaisi tätä työyhteisöä, joka on ainakin mulle ollut ihan valtavan tärkeä ja merkityksellinen osa jotenkin mun arkeani ja mun työelämääni. Ja ehkä se kaikista semmoinen niin kuin haikein osa tätä kokonaisuutta on siis se, että mitä sitten kun mä en tulekaan tänne tiedäksä näiden ihmisten kanssa niin kuin tekemään hommia ja muuta, niin ajatus siitä luopumisesta tuntuu tosi isolta. Et mä toivoisin, että se uusi toimari niin kuin näkisi sen jotenkin sen armon, mikä tässä on, että täällä on maailmanluokan ajattelijoita, täällä on maailmanluokan ihmisiä, täällä on maailmanluokan osaajia, jotka tekee maailmanluokan projekteja meidän asiakkaiden kanssa. Ja niihin semmoinen reipas rohkea heittäytyminen ja jotenkin sille niin kuin avoimesti antautuminen on sellaisia asioita, joita mä toivon, että se uusi toimari jotenkin, johon se uusi toimari sitten heittäytyy. Ja toivon siinä siis tosi paljon tietysti niin kuin menestystä.